Nyt te voitte kysyä Kysykää meiltä jotain. Eli kysykää mitä vaan, me vastataan rehellisesti, mutta mä sanon yhden toiseksi, kun se puristella koko ajan näin. Naistenkin. Ja sun äiti ja isän. Sitten sille panetaan se poikasta. Hei, no niin. Kysykää meiltä, me vastataan itse. Mä vastaan omiin itse. Ja sit kommentoidaan mitä ne kysys. Ja Onko täällä suomalaisia vai sä vastaat English? itse omiin. In English. Sopiiko Vai? Saa Hei tulla. oikeesti Juli. Ei saa tulla toisen selää. Oikeesti sä Oi Juli. Oi, anteeksi. Kysykää meiltä Mennään jotain. taaksepäin. Mä oon englantilainen. I'm Korea. Vai kuolemaan tyynyillä. Eli korjataan yksi. Mä voin sanoa. Mä oon Koreasta 11V. Oon tullut Suomeen noin 9 vuotta sitten. Sain kodin 5-vuotiaana, 4-5-vuotiaana. Ja en enää puhu hirveästi koreaa. Mut oon värjän hiukset. En oo niin tumma, koska en oo ottanut ollenkaan aurinkoa. Sitten silmät on vähän korealaiset ja ripsit. Toi sanoo tappelu kuolemaan tyynyillä. Sofku Tofku lähetti Snapchattia. Sofku Tofku. Miksi laittaa tappelu kuolemaan tyynyillä? Ada. Sitten kun sä oot valmis. Tänne päin. 2. Kuolemaan. Tappelu kuolemaan. Mä lopetan. Toi on tussi. Kuoliks sä? Joo. Okei, loppu. Seuraavia kysymyksiä. Hei, Seuraava kysymys. oota. Kysykää meiltä. Toi oli käsky. Kysykää meiltä. Tai sitten voitte ehdottaa, mitä me tehdään. Meillä oli viimeksi niin 3000 katsojaa. Mä voin kertoa. Nyt pois. Mä kerron nyt. Pussatkaa. Ei. Ei kiitos. Se oli tehtävä. Mä halusin totuuden. Ei totuutta ei tehtävää, vaan totuuden tai kysymyksen tai joku. Ei. Kysymyksiä, tehtäviä tai totuutta. Tiedätkö teidän vanhemmat? Ei. Joo, siis toi on sen vanhemmat on täällä. Mä siis. Elikkä, mä voin kertoa itsestäni. Mä oon englantilainen, mä oon Julia. Oikeesti mut mua sanotaan Juliaksi. Lempinimi on Julkku. Ja Mä voin kertoa uudestaan, koska tänne tuli aika paljon tyyppejä lisää. ja sitten mun harrastukset on piano, ratsastus ja and sitten kuka sä oot? Ada vai Aada? Ada. Oikeastaan kun mä oon Koreasta, niin Oda, mutta mut kirjoitetaan Ada ja mua kutsutaan Aadaksi. Se on hupiukko. Hupiukko. Sä et Mä en edes saa tunne mun kaikkea puhua esim. Mä en tiedä hirveästi kirjoista. Hupiukko. 3. Jos sä tiedät mun Mä vanhemmista käyn jotain. kattoo sun video. Minkä ikäinen sun? Eiku siis minkä niminen mun isä on? Oota räkis. Häkkis. Olla Ja back. bless you. Siunausta. Okei. Hei. Hupiukko. Hupiukko. Jos Kuka tiedät- sä oot, jos et kerran nimeä? Jos sä tiedät jotain, niin mikä mun isän nimi on? Mä en voi tällä hetkellä seurata. Tolle ei oo periskopaa. Näkyykö toi niinku Julia? Onks toi sen Ei, toi sanoo, että mun isän nimi on Jussi. Ei ole. Mä kirjoitan sun muistion, niin sit mä seuraan sua. Lähettele ihan sikken viestejä siihen. Niin mä kirjoitan sen muistioon. Entä mun äidin nimi? Jussi ei ole mun isän nimi. Lähettäkää niin paljon. Hei se Sami-ukko tai se Hupiukko tai joku. Siis se, joka halus, että mä seuraan, niin lähetä koko ajan juu viestiä. Juu. Toi.
Sammi. Häs? S. Mä kerron. Sa. S. Sa. Sam. M. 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 Ai, M. I. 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 9. 9. 9. Nytten tuli, ei tarvitse enää. Mitä teette? Kuvataan tätä ja pannaan. Okei. Te voitte kysyä, että onko mun poikaystävä, onko mä vegaani tai jotain vegaani. Mä oon vegaani. Kasvissyöjä. Etkä ole, sä syöt koulussa lihakeittoakin. Koska siellä pakotetaan. Mä oon muuten vegaani. Mäkin oon pahoillani, mutta mä haluan jotain lihaista. Oot 11 ja puhut tommosia. Jep. Nee! Mä oon, ei se on 10. Mä oon 11. Se täyttää kuukauden päästä vasta. Mä oon Kysykää. 11 ja 5 Hei, alkaa nyt ei jo puhuta alkaa tommoista. jo. Ootte minun tyttökaveri. 10 Nope. ja... Hei, nyt mennään kauemmas. Okei. Haluatteko te kysyä meiltä jotain? Ei kun mennään kauemmas tänne. Ja feministit ja... Haluatteko kysyä meiltä kahdelta? Älä mennä lähellä. Niin kysytte mitä me harrastetaan tai ollaan harrastettu tai ihan mitä vaan. Kysykää meiltä ihan mitä vaan, niin me vastataan. Ei mitään tyhmiä. Niin ihan mitä vaan, niin me vastataan. Ei kun ihan mitä vaan. Hei. No niin, et nyt... Toi on ihan sikakuuma. Oh! Ihan... Pitää varmaan jo lopettaa. Tuliko niistä mokkaaneilijoista mitään? No ei, ei mä oo vielä... Ei me oikein tiedetä. Masturboitu. En Kun mä otin sitä kuorrutetta, mä kausin siihen varmaan, kun olisi pitänyt laittaa varmaan teen verran, niin sokerin mä kausin tällaisen kummallisen. Seuraava kysymys oli masturboitu. En! En mäkään. No! Anna. Tai silleen, että jos sä kosket. No! Way! No, I don't. Nope, me ei masturboida. En mä tiedä mikä se on, kun mä oon Koreasta. Siis. Ei ikinä. Mitä se lippasana oli? Sano se englanniksi. Eiku korea. Ei kun oikein. Joo. Ei tehdä niin. Kysykää se. Sano vielä se englanniksi. Fuck. Joo. Kysykää meiltä jotain. Nyt kysykää vuorotellen. Eka multa, sit tuolta, multa ja siltä. No niin, eka multa. Yksi kysymys. Siis oikeesti. Kysykää vaikka näitä näppylöitä, miksi ne on jo aurinkoihottama. Kysykää vaikka niillä on mulla kuulukset. Niillä on reistä. Kysykää. Ei kun kysykää meiltä molemmilta jotain. Okei, kysykää. Mun perseellä. Mutis näkyy. Aina mene taaksepäin. Meneekö ota? Oda. Oda. Kutsu mua. Ano. Kysykää oikeesti. Apple kyllä timska. Mä vaan tanssin. Kysykää meiltä molemmilta jotain. Tai sitten toiselta. Jos te kysytte vaan toiselta, niin laittakaa nimi perään. Mä oon Ada. Ja mä oon Julia. Julia. Jos sä kysytte silleen, että esim. Julia, onko sulla silmämunat? Ada. Miksi sulla on nenäreijä? Niin kuin nimi Milloin siihen, otit mä tiedän. korvikset? Silleen, Mikä että nimesi on? Ikä, sukunimi? Kaikki Silleen, tuossa, missä silleen, asuu. että se nimi on siinä, että me tiedetään kummalla se on. Kysykää. Jos on molemmat, niin ei laita. Niin jos molemmille, niin ei laiteta nimeä. Aika tumma. Molemmat. Miten koulu on alkanut? Ihan okosti, ihan paskasti. Just Hissan ekasta kokeesta tuli 8 viikka. Mullekin. Nyt mä kerron, miten mulle kuuluu. Mene sinne päin.
Mulle kuuluu hyvää, koulu on alkanut kivasti, matikka on kivaa. Mä voin kertoa yhden hauskan jutun. Eli me oltiin koulussa vahingossa kaikki tytöt, eli 10 oppilasta. Meillä on 20 oppilasta. Ei tyttö kaikki. Ai, mitä? Joka ikinen, mikä oli koulussa kuitenkin. Niin 7. 8. 7. No sitten me meinattiin saada jälkää siitä. Ja sitten kun Antti tuli siihen meidän opettaja ja se otti, että tiedätkös nyt mitä teit? Joo. Sitten nyt muistatko sen? Joo. Tosi. Kysykää lisää. Mikä on wobut? Wobut. Wow. Niinku wow. But. Niinku wow. Peppu. Mulla. Hei, kysykää lisää. Mä laitan tän kauemmas, että meidän... Minkä ikäisiä te olette? Näin, nyt mennään vähän kauemmas. Minkä ikäisiä? Kysykää. Lili. Kokakikaku. Siis me puhutaan niinku koreaa. Pupu. Possa pupu. Jaa, Otto possa. Tiedätkö sen mitä? Tuolla tuli pupupöksyn ja pipipöksyn. Eli italiaksi kakkaheppysä. Mä en osaa enää sanoa, että onko sinulla kakkahetä tai sinulla... Oda, mulla ei tullut kakka. Mulla ei tullut kakkaa. Sulla on vieläkin ne samat housut jalassa. Mulla ei tullut moi. Moi! Eli, no niin, nyt aloitetaan alusta. Ei aloiteta. Kysykää meiltä jotain. Ei! Vaikka. Kuinka isot tissit? Ei tollasia juttuja. Okei, jotain hauskaa. Vaikka mikä tee on. Se on valoa! Tuijottaa teitä yön. Ja tämä on 10 €. Mitä kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Mulle kuuluu ihan hyvää muuta kuin toin paskaa. Mulle lisää. Oota, nyt mä keksin. 496. Nyt tulee paljon vähemmän, koska meillä on enää niin huoi. Beautiful. Kumpi on kauniimpi? Oota, mun hiukset on huonosti. Kumpi? Ada vai Julia? Kumpi on söpömpi tai hienompi? Ada, Julia, beautiful. Kuti tai Julia. Oi, oi, Ada, yes, I do. Tää. Paapa. Mua. Ai. Oikeesti, mä lopetan kohta. Ai. Lopetat ton panemisen. No. Ei. Tuli pissa? Ei. Oikeesti, mun täytyy kai lopettaa tätä, koska toi käy vähän ylikertsiä.